Missä on metsä? Pitkäjärvellä. Missä on seikkailija? Pitkiksellä. Missä on metsäseikkailija? Pitkäjärvellä. Pitkiksellä. Jee! Metsäseikkailussa uidaan. No oltu metsässä. Nukutaan teltassa. Mennään veneillä. Seikkaillaan metsässä. Ollaan kavereiden kanssa. Siivotaan teltaa. Pidetään huolta, ettei ketään jää yksin. Retkeillään. Pököydän kiskalla. Tiskaa! Laukki! Suunnistettu. Mitä te löysitte sieltä metsästä? Afrikan tähden. Aarrettaan mä metsästän. Aarrettaan mä metsästän. Tahdon löytää timantin. Tahdon löytää timantin.